Hei, mitä nää? Hei, ootko sä taas joku nyt Pokemonin pelaaja? Mitä nää hommat mun pihalla? Ala vetää. Onko hiljaa sillä, kun mä pelaan pullomonia? Et on pullo lähellä. Mulla on kuule aivan sama, että mitä sä pelaat. Voisitko sä nyt ystävällisesti poistua? Nyt löytyi pullo, mä nappaan sen. Hei, ihan oikeesti, tää on mun yksityistä piha-aluetta. Vois vähän ymmärtää pullomonin pelaajia. Voisitko sinä nyt vähän ymmärtää poistua toisten omalta yksityiseltä pihalta ihan oikeesti? Olisiko hiljaa, kun toinen pullo on lähellä? Mä nappaan senkin. Voisitko nyt mennä? Mene ihan oikeesti, mene nyt vaan. Mene nyt vaan, kaikille helpompaa kun nyt vaan menet. Nyt löytyy Ala mennä. Älä sitä pensas, älä siitä! Ui hemmetti!